Ninjago Dream Team. Okei, ehkä mä nyt vaan sanon tän ääneen. En tiedä yhtään mihin ollaan menossa tai miten päädyttiin tänne. Kiitos. Meinasin kysyä, mutta en halunnut kuulostaa tyhmältä. Onks tietoa? Ei todellakaan. En osaa vastata. No, haluuks joku lähteä kotiin pelaamaan Prime Empirea? Ei, tähän kaikkeen on jokin syy. Ehkä tää on joku mestari Wun opetuksista. Meidän pitää vaan pysyä valppaina. No todellakin. Mikä ihme toi on? Toi on varmaan se syy, miksi me ollaan täällä. No niin, ninjat, valmiina taisteluun. Zane, tilanneraportti. Selvä on. Varjon kaltaiset olennot ovat hyökänneet kylään. Ne näyttävät turmelevan ympäristöään. Ouneja. Ei, nämä ovat pieniä ja osa lentää. No, nyt täytyy sitten improvisoida. Ninjat, tässä olen! Jan, Ninjagon suuri ylistetty keisari ja tämän Janakain kylän suojelija. Ja olen kutsunut teidät auttamaan minun väkeäni. Pidä varasi, Kai tuli takaisin. En tiennyt, että Ninjagolla on uusi keisari. Mä en kyllä usko, että tää on mestari Wun oppitunti. Oli mitä oli, nämä tyypit tarvii apua. Eiköhän hoideta homma vanhaan tyyliin. Mitä? Mitä noi tyypit oikein on? Toi vaan haihtuu ilmaan. Kai, elementaalimestari, puolusta minun kansaani tuulen voimallasi! No tottahan toki, herra. Anna kun... Ai siis tuulen? Ei. Nyt meni väärin. Annas kun mä näytän. Tuulta! Mitä ihmettä? Mitä nyt, Kai? Ootko kadottanut kipinäs? Eikö sytytä? No niin, herra ylhäinen. Nyt vähän vastauksia. Kuka sä oot ja mikä... Herätys, pojat. Tuolta on tulossa jotain isoa, jotain häijyä. Onneksi häijyt asiat onkin meidän erikoisalaa. Ei hätää. Pysyttele se kauempana. Me hoidetaan tää. Tai sit ei. No niin, häädetään noi oliot. No niin, syty nyt tuli. Lloyd, kyläläiset pitää evakuoida. Hei kaikki, äkkiä tuonne päin! Jee, just noin! Tästä saat vähän tuulta! Kiva! Saisko vähän ammua? Häh? Ajan vartijat. Sulla on kyky vaikuttaa aikaan, mutta et oo... Aivan, poju. Tää on Zayan, ja mä oon unibandiitti. Ja te ette ole nähneet vielä mitään. Mikä on unibandiitti? Se on sellainen, jolla ei ole aikaa hölmöillä kysymyksille. No mulla on yksi ei-hölmökysymys. Mitä nämä oliot on ja mitä täällä oikein tapahtuu? Tiedättekö ne olennot, joita näette unissa? Niitä nää on. Painajaisia. Ja niitä täällä piisaa. Mä en ymmärrä nyt yhtään mitään! Ettekö te voi tehdä jotain siistiä? Vaikka sen teidän pyörimisjutun. Joo, spinjitsua! Tehkää vähän spinjitsua! Ninjago! Jee, just noin! Mahtava ninjat! Tiedättekö, me ei sanota tota enää niin usein kuin ennen.
On ikävä sitä. Pitäis sanoa sitä usein. Tää ei oo hyvä. Turvallisuusvinkki. Varokaa, ettei noi iljetykset pääse puremaan teitä. Mä kutsun lisäjoukot. Unenjahtajat, täällä on yökauhuja. Toistan, yökauhuja. Mistä te kuhnaatte? Cooper ei meinannut nukahtaa, kun sitä jännittää se huominen koe. Älä höpsi! Me tullaan sinne ihan... nyt. Sun pitäis hioa noita sisääntulojas. Nuoko ovat ne lisäjoukot? Todellakin, herra Titani Ninja. Hiekan elementaalimestareita. Okei. Mä en kyllä ihan oottanut. Suuri sininen jänis ja limarobotti. Tämä on epäsäännönmukaista. Järjestelmäni taitaa ylikuumeta. Eteenpäin, Z-Block! Banshee, annetaan noille kelmeille kyytiä. Pistetään bileet pystyyn! No niin, ja ei koskaan luovuta. Onks mä ainoa, joka on hämillään? No niin! No niin, mä sanoin teille, että Ninjago-maraton on hyvä idea. Ai Ninjago Maraton. Mateo! Joku on vialla! Yökauhut ei hyökkää uneksioiden kimppuun. Totta! Ne ei halua, että ne herää ja ylittää rajan. Herää! Ylittää rajan! Painajaiskuningas hautoo varmasti jotain. Painajaiskuningas! Mitä täällä tapahtuu? Yönuoli. Tuossa hän on. Painajaiskuningas pyytää päästä tämän valtakunnan keisarin puheille. Yksi keisari tilattu, hetki vain. Häijä! Mitä tapahtuu? En pysty liikkumaan. Pitää häipyä. Varokaa! Voi ei, ne pääsee pakoon. No, mönkään meni. Siis eikä! Ootteko te ihan oikeesti siinä? Mä oon teidän suuri fani. Oon katsonut kaikki jaksot varmaan 10 kertaa. Miksi sä puhut meille niinku oltais jotain TV-sarjan hahmoja? Noi ei taida tietää, Isi. Tietää mitä? Tyypit, ikävä kertoa tätä teille, mutta te ootte unessa. Mitä? Mä vaadin selityksen! Ja nyt heti! Hei, nyt ei ole aikaa. Pitää pelastaa Jan ja muut. Jane kysymys saattoi olla kenties hivenen karkeasti muotoiltu, mutta voisitteko vastata? No, Siitä saat! Kai pistää haisemaan tuulen mestari! Tää Ninjago-maraton oli ihan paras idea ikinä! Istu alas, Jan, ja faktat kuntoon. Kai ei oo tuulen mestari. Ha! Jos mä oisin Ninjagon keisari, niin se olis! Sitä paitsi, tuuli on paljon tehokkaampi energianlähde kuin tuli. Uusiutuva eikä saastuta. Herra Oswald sanoi niin fysiikan tunnilla. No toihan selittää.
Me ollaan Janin Ninja Gownessa. Mitä? Ennen tulen ja nyt tuulen mestari. Eli oot kuuman ilman mestari. Oon pahoillani. Mun pitää puhua sille pojulle mun voimista. Tää on siis jonkun muksun uni Ninjagosta. Siis me ei olla oikeita. Entä se painajaiskuningas? Nyt ei ehdi jauhaa. Cole tulee mun mukaan, te 2 menette lennokilla. Jay hyppää isin kanssa Banshun selkään. Miksi mun pitää... Naya, Zane, Lloyd, Cooperin auton. Heti! Green Keeperien perään. Me seurataan hailaivaa. Se pitää pysäyttää ennen valtakunnan rajaa. Hetkonen. Joutuuks lapset vaaraan, jos ne näkee unta lempisarjoistaan? Mä en taju yhtään mitään. Mitä tapahtuu, jos se painajaistyyppi nappaa ton Janin? Mä veikkaan. Siitä tulee keisari. Eikä kenenkään ole turvallista uneksia Ninjagosta. Kuka sä olet? Mitä haluat musta? Mä oon keisari ja mä voin komentaa. Hiljaa! Näet ehkä unta, että olet tämän valtakunnan keisari. Mutta tämä on minun alukseni. Täällä sinulla ei ole mitään valtaa. Pian painajaiskuningas saapuu ja ottaa tuon kruunun sinulta. Mut... Kerro. Keitä ovat ne soturit, jotka kutsuit? Mitä voimia heillä on? Sinäkin olit uneksia. Keitä ne soturit olivat? Ne on ninjoja. Spinjitsun elementaalimestareita. Hallitsevatko he elementtejä? Mitä elementtejä? Sen näkee niiden vaatteista. Punainen, Kai. Se hallitsee tulta. Ja sitten on Lloyd. Kukaan ei tiedä, mikä sen voima on, mutta se on voimakas. Sitä sanotaan energiaksi, mutta en tiedä. Se on siis puoliksi lohikäärme ja puoliksi Oni. Mutta vaikka se on fanien suosikki, käsikirjoittaja... Jos painajaiskuningas hallitsisi tätä valtakuntaa, hän hallitsisi myös näitä ninjoja ja heidän voimiaan. Siinäpä mielenkiintoinen mahdollisuus. Se olisi kyllä aikamoinen saalis. Ja siitä tulipojasta olisi hyötyä. Varjoluolassa on aina niin kylmä. Painajaiskuningas ilahtuu. Ja meillä on lämmin. Kaikki voittavat. Oli mahtava vitoskaudella. Tykkään sekä Wild-filmin että Wild-Brainin animoinnista. Brad ja Higgins on niin hyviä käsikirjoittajia. Huolestui kyllä vähän, kun jaksoista tuli 11-minuuttisia, mutta te saitte sen toimimaan. Nia, anna palaa vaan. Mua oksettaa! Et yrjyä Banbani päälle. Hei, sanon vaan, että on varmaan mälsää, kun on ollut ennen tulenmestari ja nyt pystyy vaan hallitsee tuulta. Se on vaan niin tuunua. Voitko nyt jo lopettaa? Mä pystyn sentään vielä tähän. Hei! Ja mikä sä sitten muka ite oot? Logan! No joo, oothan sä aika ilmestys. Huomasit sä muuten, että sulla ei oo housuja, hä? Huomasit sä, että sulla on tyhmä ääni? Voitteko lopettaa? Tuuli, muodonmuutos, mikä ikinä onkaan teidän erikoisuus. Alkakaa käyttää sitä ja olkaa luovia, koska just nyt meidän pitää keskittyä. Ne pääsee meitä pakoon. Jos toi alus pääsee varjomaahan, Ninjago on mennyttä. Eikö tällä valtakunnalla ole vartijaa? Mä pelkään, että ne vartijat on tässä. Ei paineita. Me ei näytetä kummosilta, mutta kyllä me aina hommat hoidetaan. Usein. Sitä paitsi kohtalo on meidän puolella. Hä? Painajaiskuningas tulee hallitsemaan tätä valtakuntaa ja kaikkia elementaalivoimia. Nyt mikään ei pysäytä meitä! Kuuluisia viimeisiä sanoja.
Kuka sinä olet? Joku, joka ei siirrä huomiselle sitä, mikä pitää tehdä tänään. Miksi näillä sankareilla pitää olla aina johtajanaan harmaahapsinen ukko? Puhut suuria, vaikka et itse uskalla edes paljastaa kasvojasi. Jee, mahtavaa! Hyvä mestari Wu! Ai, mutta toi alus aina rikkoutuu. Tuhotkaa purjeet! Tuhotkaa potkurit! Tuhotkaa koko laiva! Jee, me näytettiin niille. Pakko sanoa, ei hullumpaa yhteistyötä. Joo, kiva. Ei enää ikinä tehdä tota. Älä nyt. Olihan toi kivaa. Sun mielestä. Sä sait olla tossa siistissä autossa. Jep. Loistavaa työtä, Banban. Mut se todellinen taisteluhan on tuolla ylhäällä. Mateo, aja lähemmäs! Mä hyppään kannelle. Logan! Toi onkin aika erityinen. Onhan se. Vaatii vaan vähän totuttelua. Ei hyvä. Etkö voi käyttää sitä aikavekotinta? En. Se pitää ladata. Mateo, vie meidät tonne. Mitä sä aiot? Ajattelin tehdä jotain luovaa. Mentiin siinä. No niin, kuten se sanoi. Käyttäkää kykyjänne ja olkaa luovia. Jay, saisko pientä boostia? Joo. Tuulta. Hän käyttää tuulta. Sinä sanoit, että hän on tulen mestari. Niinhän sen pitäisi olla. Mutta me ollaan Janin unessa ja Jan keksi omat tarinansa. Tuuli on tehokkaampaa kuin tuli. Herra Oswald sanoi meille niin. Mietitään sitä joskus toisten. Kimppuun! Jee! Hei Zoe! 2 tilausta mukaan! Nouto ja toimitus. Sä teit sen! Toi oli siistiä! Me tehtiin se yhdessä. Ja nyt heti mä menen puhuu sen pojun kanssa.
Lupaan, etten enää keksi sulle kykyjä omasta päästäni. Älä satuta mua! En tietenkään. Tää kuuma ilma pelasti päivän. Onko nyt siis turvallista uneksia Ninjagosta? Niin luulen. Painajaiskuningas ei ihan heti haasta teitä uudestaan. Ja muistaako noi uneksijat tämän? Vain harvat muistaa, kuten me unenjahtajat. Tarkoittaako se, että emme enää näe toisiamme? Ootko tosissas? Mulla on teiltä niin paljon kysyttävää. Tullaan kyllä käymään. Jos ei olla pelastamassa uneksioita. Joo, piipahdetaan kun on vapaa yö. Me ollaan vain unen päässä. Olipas aika haastava koe. Mä olin ihan liian väsynyt. Mitä väliä? Tiedän ilman kokeitakin, että oon hyvä. Joo, tehtiin hyvää työtä. Mä en malta odottaa, että päästään Ninjagoon. Siis ihan vaan käymään. Moi Chan! Miten se Ninjago-maraton meni? Loistavasti! Se oli menestys! Otetaan varmasti uusiksi. Mulla on paljon ideoita. Nexo Knights, Bionicle, City Adventures. Voi ei. Meille On taitaa niin tulla paljon kaikkea kiireisiä hyvää. öitä. Legends of Chima, Hero Factory, Friends, Monkey Kid.